Vietettyäni useamman vuoden ulkomailla päädyin asumaan takaisin Lauttasaareen ja tunsin, että olin tullut takaisin kotiin. Rakastan kävellä saaren ympäri ja seurata luonnon monimuotoisuutta eri vuoden aikoina. Lauttasaarelaisilla on todella selkeä yhteisöllisyyden tunne. Jos saan loppuelämäni viettää tällä saarella, niin olen onnellinen. Minulla on täällä vilkas seuraelämä. Tunnen alueen palvelut hyvin ja yritän aina myös omilla valinnoillani kannattaa niitä. Kun kodin avaimet on luovutettu minulle myyntiä varten, niin sen jälkeen asiakas voi hengähtää ja minä hoidan loppuun.